Canta. ¿Qué cosa es, Omasani? ¿Tú qué vas a la hermes? ¿Lo es yo? Bueno, bien. ¿No? ¿Está el pai? ¿Rock es tu pai, me? Ihan rock. Ei purratta syödä tätä kaikkia ahnaisiin suihimme. Ehkä. Ahnaisiin suihimme. No niin, hyvä, hyvä. Joo, nyt vissi. Nyt on pakko sanoa semmonen homma tähän vaiheeseen, että niinku, totta, tiettikö toi äänimies Jarkko, mikä on tuolla takana? Hyvä Jarkko. Hyvä Jarkko, hyvä. Jarkko Leoponi! Hyvä Rippu! Kulkemassa meillä Ripuli Ukkonen, eli Ripuli Ukkonen. Sä teki tänään meille tämän biisilistan. Ei se mitään järkeä. Mut mennään kuitenkin. Semmonen kappale, mikä menee semmosen vitu diippeihin systeemiin. Syvälle. Syvälle sinne. Elikkä...
tehdä semmonen homma oikeesti, että tota niin, niin ennen kuin tuodaan Euforin keikkaa, niin tosta seinästä taaksepäin, niin kaikki perset ylös. Myös sinä. Turraa Rauri. Turraa Rauri. Kouvolasta.